Ja onneksi, kato! Onneksi tossa oli hyvä videokuvaa, vittu, tommoset huorat, vittu. Noppaa se kiinni, säännö. Jarkko! Vittu, päällä! Antakaa vettä, vittu! Jalatkaa toi kaasusti vittu ilman mitään syytä tää jää. Se kävi kiinni! Eihän käynyt, se oli silleen, että se oli se biise. Ohi on nyt siinä! Juha! Anna vielä mullekin kaasu. Juha! Auto vittu, anna vettä! Anna vettä, kiinni! Anna mulle nyt vettä, vittu! Mä en oo tehnyt yhtään mitään, vittu! Anna mulle vettä, vittu! Anna mulle vettä! Älkää tehkö sille mitään, älkää tehkö mitään! Noniin! Ei se tee mitään! Älkää tehkö sille mitään! Kosketko, ei mitään vittua oikein virkaintoisia huolia. Maassa, miksi te hokkelette mua? Mä oon käynyt vittu irti oikein. Vittu, mä oon koskenut virkään, mitä vittua? Mä katon, käy sen päälle. Joo. Mitä vittua te teette? Mitä vittua te teette? Mitä vittua te teette? Mitä vittua te aapua? Mitä te teette? Mitä te... Otta se kamera pois. Tää on mulla on sananvapaus. Saatan, lähdetään menee. Mä laitan kamera ei oo päällä.